Moi. Ja tervetuloa tälle meidän toisen kesän kesäpelikisa meininkiin. Ja me olemme tälle kyyryssä, koska tämä on todella normaalia. Kamera ja on vähän asetettu jännästi, niin kyllä. Me olemme täällä tälleen näin. Hei hei, pienet katselijat. Ei ole, jokainen ei ole, tai siis kaikki näistä ei ole samoja kuin viime vuonna, mutta kaksi on. Ja tällä kertaa aloitetaan viimeisimmästä, eli Petangista. Nyt ekaksi, eli joo, niin Petangista. Osaa puhua.com, mutta joo, tää on nyt se meidän ensimmäinen. Ja me keksitään sitten myöhemmin, että mikä on oikeasti kunnon palkinto tälle pelille. Kumpi meistä on lähempänä? Sinä oot. No, pääskö siitä pisteen? Sille. Joo. Eiks kummat kierrosta meillä oli viimeksi? En muista. Otetaanko viidellä? Viidestä pisteen. Viidestä mennä. Ja toinen kierros lähtee! Sä viimeksi mun mielestä voitit Petangkikisa. Jop. Meinasit sä... tää on vähän eri pelikisa, kun mä luulin me pelataan petankkeja, eikä jönglöörätä. Mä luulin, että me ollaan jönglöörätä. Joo, en mä... Mut mä taisin voittas... Eikö hetkinen, etpäs mä en välttämättä kyllä voittanutkaan. Tää on selvästi lähellä. En oo. Taas. Yes. Se on molemmat tosi lähellä. Hän ei ollut valmis vielä, mutta joo, siinä meni ensimmäinen Mikon pallo. Next. Nyt mä olen valmis tässä. Saat heittää. Voitinks mä taas? Mä taisin voittaa tän. Onks tää kuinka mones tää oli? Tää oli 3-1. Mä oon kyllä hyvä tässä petankissa. Mä annoin Mikon nyt aloittaa, kun se on tolle häviölni. Niin. Sillä ei se mistikki kivasti. Ole hyvä. Sä oot jo nyt lähempänä. Joo, 4-1. No, lähelle. No nyt meni. Jee, mä voitin yhden. Mitä?
4-2. Mitä? Uhu. Joo, kyllä. Se kuka saa 5 ensin. Joo, niin. Minä katson. Valmiina kuin... No tässä on joku. Odotan kiltisti. On. On. No, nyt on. Tää tuuli on inhottava. No. No niin, sieltä tuli voittoheitto ehkä. Tää menee niinku mittaukseen nyt. Joo, kyllä toi ihan selvästi toi sininen on lähempänä. 4-3. Tää tiivistyy, tunnelman jännitys lisääntyy. Mitä tässä sanotaan? Sä et nyt oikein osaa tätä hommaa. Voisitko nyt... No niin, heitähän pallos. On ollut jo ties kuin kauan. Joo, olen ollut koko ajan. No niin, koska mä en kertonut sulla, kun sä et ole niinku tehnyt asiaa. Ei! No! Joo, säkin voit jongloirata. Valmis. Jännä, tuliko 4-4 vai päättykö tää tähän? Nyt on muuten jännä tilanne. 4. Aika lailla. 1, 2, 3, 4. Mä voitin sen, eli 4-4. Damn it! Miks sä heität sen tolleen? No se on epäreilu heitto. Onhan. Ihan reilu heitto. No niin. Uhu! Minä voitin. Hän on kesäpelikisan ensimmäisen kisan voittaja. Jes, viimeksi meni toisinpäin. No niin, vissiin. Mä sain, annoin vaan armiksia sulle tällä kertaa. Mulle jää hyvä fiilis, kun sä pelaa loppuun. Kyllä, no niin, hyvä. Ensimmäinen voitettu. Jes. Uhu.